taas nähdä, kuinka kauan joutuu ajelemaan, mutta ajan perässä. Vaikka kuin suora reitti, niin ei tätä näköjään pysty samaa vauhtia ajaa toi juna. Tarkoittaako tämä sitä, että olisi pitänyt lähteä junalla? Täällä on kova liikenne, kun vastannut tuo juna. Onneksi ei tällä minun raitilla. Mä näen, kuinka pitkään tämä radanvarta on kehitystynyt ajamaan. Saa nähdä, millaisen suomalaisen taas ihmisen luulta alkaa ajamaan. Oi vittu, nyt mennään. Meillä ne ei ollut. Taas rupes tuntuu siltä, että onkohan aavistuksen liikaa vaatetta päällä. Taas äsken. Sen verran lämmin tuolla pikkutieltä. On ihan kiva ajaa tämmöset ison pattuun. Saa vähän vauhtia. Kuule, vaikin. Rippilä. Musta tuntuu, että ikinä ollut Rippilässä. Mutta ei se mitään. Kaikille on ensimmäinen kerta. Oli pakko hyppää pois reitiltä ja tulla ihan asfaltin tielle. Uhkas bensa loppu kesken. Vaikka Range sanoi, että vielä olisi 13 kilometriä jäljellä. Nyt tekisi mieli sanoa, että Tampereen ratikkamummolta on jotain hukassa. Nyt on pakko sanoa, että on Suomen sukupuolineutraalit kaupungin nimet työryhmällä hirveä duuni vielä tekemättä. Tämänkin kylän nimi on OJ Akkala.